No niin, Hepa Groupilta Paveli täällä taas, tervehdys. Tänään 19. päivä kesäkuuta ja torstaipäivä, niin lähdetään käymään Herttoniemessä. Siellä kuulemma laatutuspinnat alkaa olla loppusuoralla. Lähdetään kattoo miltähän se näyttää. Ja tervetuloa Herttoniemeen! Baby, come on now, let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before I lose it all. Let me know where you are before. Nyt ollaan päästy sisätiloihin. Lähdetään kattoo, miltähän laatetukset näyttää. Ja laatetukseen on käytetty puikkolaatta. Ja laatetus on kyllä hieno. Jos katsoo niitä sisäkulmia, ulkokulmia, niin ne on hienoja. Saumaukset vielä kesken, mutta laatu on kyllä hyvä. I didn't want to feel